No niin, nyt tultiin Jukka Viitaahon kalanperkauskeittiöön. Jukka, kun kalat on perattu päivän jälkeen, mikä on semmoinen juttu, mikä jää sormiin? No yleisin juttuhan on, että kun ollaan kalassa ja saadaan sitä saalista, niin sen jälkeen kädet haisee kalalta. No onko sulla ratkaisu, miten hajun saisi pois? No se on ihan itse kehittelemä tuote, koska tämä oli ongelma, että vaimo huomautti, että kädet haisee kalalta vähän väliä, kun tulee kalareissulta, niin mä kehitin kalan käsittelijän erikoissaippua. No tämä saippua poistaa kalanhajun käsistä. Tämä on neutraali, tässä on pH 7, tässä on luonnollisia rasvahappoja, tämä on ympäristöystävällinen, tämä on ihoystävällinen. Et ne, jotka kärsii atooppisesta ihottumasta, niin on ostanut ihan tätä saippua pelkästään sen takia, että tämä ei kuivata ihoa samalla tavalla kuin tavalliset saippuat. Tämä tuoksuu miedolta, tässä on neutraali tämmöinen pieni sitruksen tuoksu ja se jättää käsiin hyvän tuoksu. No, tämä 1,5 litran pullo on se ostettavissa oleva koko. Tämä on pumppupullo. Kätevä käyttää myös kylmässä vedessä. Ruiskaus kädelle. Ja se hierotaan ennen kuin se huuhdellaan pois. Monestihan tehdään niin, että ruutataan se saippua käsiin ja sitten se huuhdellaan pois. Eikä anneta se vaikuttaa käsi. Hierotaan käsiin. Sen jälkeen huudellaan. Tämä toimii myös kylmässä järvivedessä. Tätä on myyty Pohjoiseen ja Itä-Suomeen ja ammattikalastajille ja niin päin pois. Ja ai kun käsi tuoksuu raikkaalta. Ja puhtailla käsillä kalaa paistetaan. Ja tietenkin tällä voi puhdistaa myös veitset. Leikkuulaudat, pesualtaat, kaikki. Jasu kalasaippua saa ostaa Eumerin verkkokaupasta. Sieltä se helposti toimitetaan mihin päin Suomeen tahansa, samalla kun ostaa niitä muitakin jasupystypilkkejä ja muita jasukalastustarvikkeita. Tämä jasu kalasaippua soveltuu koko vartalon pesuun, käsien pesuun, hiusten pesuun, likaisten konehommien jälkeen käsien pesuun. Ja jos haluat viedä kesämökki vieraille, mukava lahja,